Maailmassa on kaksi kanavaa, joilla on todella suuri merkitys merenkululle. Ne ovat Suezin kanava ja Panaman kanava. Näin alkuvuonna 2025 maailmalla kohistiin siitä, kuinka Yhdysvaltain tuleva presidentti Donald Trump ilmoitti, että hän haluaa palauttaa Panaman kanavan Yhdysvaltain kontrolliin. Tässä esityksessä käyn läpi Panaman kanavan historiaa, mutta ennen kuin edetään siihen, niin aloitetaanpas hiukan katsomalla, että miksi kyseessä on niin tärkeä kanava. Panaman kanava tosiaan Suezin kanavan ohella on yksi näistä maailman tärkeimmistä kanavista, ja kun sen kautta laiva pääsee kulkemaan, niin se on joka yli 10 tuntia tavanomainen siirtymäaika. Ja jos maailmankarttaa katsoo tuossa, niin näkee, että kyseessä on aivan valtava oikaisu, minkä laivat pystyvät tekemään, kun niiden ei tarvitse sitten kiertää tuolta etelän kautta. Laskennallisesti matka-aika lyhenee jopa 15 vuorokautta, millä on tietysti logistiikan kannalta hyvin suuri merkitys, ja merkittävästä säästöstähän myöskin on kyse, mitä esimerkiksi tulee polttoaineeseen. Noin 5% maailman meriliikenteestä kulkee Panaman kanavan kautta, ja tietysti tässä nyt voidaan todeta, että tämä merkitys luonnollisestikin vaihtelee, että mistä alueesta puhutaan, kuinka tärkeää se on. Esimerkiksi Yhdysvaltain näkökulmasta Panaman kanava on erittäin tärkeä meriliikenteen osalta. Toisaalta sitten Panaman kanava on myöskin paikallisesti hyvin merkittävä. Se on Panaman bruttokansantuotteesta suoraan ja välillisesti kanavapalvelut ja sen sellaiset, niiden osuus on noin 8%, ja valtion tuloista itse asiassa tätäkin suurempi osuus. Kuitenkin Panaman kanavan kauttakulku on 2000-luvulla vähentynyt, nimittäin siinä on sellainen ongelma, että tämä kapea kaistale, joka erottaa Atlantin ja Tyynenvaltameren toisistansa, niin siinä on isot korkeuserot. Tämä oli itse asiassa, kun kanavahanketta aikanaan ryhdyttiin suunnittelemaan, niin se ei ole aivan niin helppo juttu, mitenkä että vaan kaivetaan siitä vaan Amerikka halki, koska korkeuserot ovat suuria ja siellä on sitten tällainen järvi välissä ja tarvitaan sulkuportteja ja korkeusvaihtelut ovat aika korkeita, niin jokainen näiden sulkuporttien avaaminen kuluttaa sitten suuria määriä makeaa vettä, joka tuolla alueella on sitten niukka luonnonvaraa, minkä myötä sitten on ollut hankaluuksia tai ei voida kanavaa operoida aivan täydellä kapasiteetilla. Ja mikäli ilmastonmuutosskenaariossa toteutuvat ne ennusteet, että kanavan tai tuolla alueella se makean veden saatavuus entisestään heikkenee, niin Panaman kanavakin on sitten uudenlaisten haasteiden edessä. Mutta siirrytäänpä siis tähän historiaosuuteen. Nimittäin kun eurooppalaiset sitten 1500-luvulla todenteolla ryhtyivät uutta maailmaa tutkimaan, niin hyvin nopeasti huomattiin, että tässä on paikka, jossa meret ovat hyvin lähellä toisiaan. Ensimmäinen kerta, kun ajatus tästä näin merien yhdistämältä kanavalta nousee esille, niin tapahtui jo 1530-luvulla. Silloin Karle V, Habsburg-monarkian hallitsija, joka hallitsi sekä pyhää saksalais-roomalaista keisarikuntaa että myöskin Espanjaa, niin hän teetti selvityksen. Espanjahan oli tuossa Karibianmeren ympäristössä tärkein eurooppalainen valtio, joka siellä toimi ja hallitsi jo 1530-luvulle tultaessa merkittäviä alueita siellä, ja silloin nousi esille tämä ajatus kanavan rakentamisesta. Mutta itse asiassa tuossa vaiheessa sitten tämä vaikeat olosuhteet ja korkeuserot tarkoittivat sitä, että minkäänlaatuisia realistisia edellytyksiä käynnistää mitään sen kummempaa ei ollut. Käytännössä siis tämä hyvä idea todettiin mahdottomaksi. Muistettavahan on tosiaan se, että siis Suezin kanavan edeltäjä ja kanava, joka yhdisti sitten tämän Niilin alueen
sinne Punaiseen mereen, niin sehän oli antiikin aikana, siellä sijaitsi tällainen kanava, joka oli yhdistänyt nämä, se oli Faraoiden aikaan aloitettu sen rakentaminen, persialaiset olivat sitä työstäneet eteenpäin, mutta kun kreikkalaiset, jotka osasivat sulkulaitteiden valmistamisen, tulivat sitten mukaan, niin silloin sitten rakennettiin tämä ensimmäinen yhteys. Eli ajatus kanavalla merien yhdistämisestä ei ollut tosiaankaan mikään ainutlaatuinen ja ensimmäinen kerta, kun se tuossa tapahtuu. Mutta 1500-luvulla ei ollut mitään edellytyksiä lähteä sitten tällaista hanketta toteuttamaan. Mutta seuraavan kerran sitten asiaan jo palataan jo 1600-luvun puolella ja tämmöistä spekulointia, selvittelyä, pohdintaa, kannanottoja ja muuta nähdään, mutta menee aina sinne 1700-luvun lopulle, kun sitten ensimmäisen kerran esitetään tämmöiset konkreettiset suunnitelmat. 1700-luvun lopulla Yhdysvallat, joka on nuori itsenäinen valtio, jolla on valtava maa-alue ja haasteita itä- ja länsirannikon yhdistämisessä tuossa maailmassahan, siis tuohon maailman aikaan mitään rautateitä ei vielä ollut, niin Yhdysvallat esittää Espanjalle tätä, että kanava sitten rakennettaisiin. Mutta tämäkään ei etene sitten yhtään mihinkään. Ja 1800-luvun puolellahan sitten tämä Espanjan siirtomaa-imperiumi romahtaa. Ja tämän myötähän sitten tilanne on sellainen, että sillä sektorilla sitten Yhdysvallat on merkittävin toimija. Ja mielenkiinto herää sitten 1800-luvulla uudelleen. Eli tosiaan Yhdysvaltain näkökulmastahan ennen kuin rautatiet oli rakennettu, niin tämä itä- ja länsirannikon yhteydet oli hyvin hankalat. Ja itse asiassa rautateidenkin myötä sitten pitää muistaa, että vaikka ne mullistivat maakuljetukset, niin monessa asiassa sitten nämä laivat olivat aivan ylivertaisia esimerkiksi massatavaran kuljettamisessa. Espanjan siirtomaavalta tosiaan alkoi 1800-luvulle tultaessa sitten romahtamaan ja Panaman alue itsenäistyi vuonna 1821. Tämä aluehan oli maantieteellisesti aika eristynyt. Siellä oli hankalakulkuisia maastoja ja erityisesti sitten tämmöinen käytännössä läpitunkematon viidakkovyöhyke. Eli vaikka Panama nyt tuossa onkin eteläisen Amerikan kyljessä oleva niemimaa, niin itse asiassa se on sieltä katsottuna hyvin vaikeasti tavoitettava lukuun ottamatta meriyhteyksiä. No, Panama tosiaan itsenäistyi 1821 ja liittyy sitten valtioon, joka tuolloin tunnettiin Uuden-Granadan tasavaltana, joka siis on niin kuin nykyisen Kolumbian suora valtiollinen edeltäjä. Monesti sanotaan, että Panama liittyi Kolumbiaan, mutta silloin oli kyse tästä Uuden-Granadan tasavallasta, josta sitten myöhemmin vaihtaa sitten nimensä. Ja tässä vaiheessa sitten tämä Panaman merkitys ymmärrettiin nimenomaan tämän potentiaalisen kulkureitin osalta. Ja 1840-luvulla sitten brittiläinen pankki lähtikin sitten tähän hankkeeseen ja ryhtyi sitten suunnittelemaan Barings Bank of London oli tämä, ryhtyi sitten suunnittelemaan Atlantia ja Tyyntävaltamerta yhdistävää kanavaa. Ja tämä oli tällainen brittiläinen projekti, jossa tavoite oli rakentaa kanava 5 vuodessa. Mutta tämä jäi sitten tällaiseksi aikeeksi, se ei koskaan edennyt siitä sitten yhtään mihinkään. Ja 1846 Yhdysvallat ja tämä Granadan tai Uuden-Granadan tasavalta neuvottelivat niin sanotun Malarino-Widlak-sopimuksen, jossa Yhdysvalloille sitten annettiin oikeus sotilaalliseen läsnäoloon ja tarvittaessa voiman käyttöön tämän Panaman niemimaan alueella, tai kannaksen alueella. 1848 löydettiin Kaliforniasta kultaa ja tämä alleviivasi edelleenkin sitten tätä ongelmaa, että mitenkä Yhdysvaltain itä- ja länsirannikko saataisiin toimimaan paremmin yhteen ja viestiyhteydet siinä sitten toteutettua. Ja itse asiassa sitten tämä homma lähti sillä tavalla, että laivareitti vakiintui sitten tämän New Yorkin ja Panaman kaupungin välillä ja sieltä sitten maareittiä pitkin oli tällainen yhteys ja sitten taas länsipuolella
merilaivalle ja sieltä sitten Kaliforniaan. Ja tämä reitti sitten mullisti nämä yhteydet jo sinänsä, nimittäin sen jälkeen pystyttiin Yhdysvaltain itärannikon ja Kalifornian välillä noin 40 päivässä kulkemaan. Ja se oli 1800-luvun puolenvälin tietämillä aivan mainio etenemisaika, ja tosiaan tämä Panaman kannaksen ylittävä reitti sitten tuossa vaiheessa otettiin käyttöön, ja vaikka se maayhteys olikin aika vaivalloinen, niin silti tämä kokonaisuus oli ylivertainen siihen vaihtoehtoon, että olisi pitänyt sieltä koko manner etelästä kiertää. Ja kun Kaliforniasta sitä kultaa sitten tuotettiin ja se piti sitten saada maailmanmarkkinoilla ja niin edelleen, niin itse asiassa tämä Panaman maareitti oli sellainen, minkä kautta pääosin sitten tämä yhdysvaltalainen kulta itää kohti virtasi. Ja tämä reitti oli niin tosiaan tärkeä Yhdysvalloille, että se sai tältä Uuden Granadan tasavallalta oikeuden sitten sotilaalliseen läsnäoloon ja tarvittaessa voimakeinojenkin käyttöön, jotta se pystyi turvaamaan tämän asemansa. Ja tosiaan tämä Panama-alue oli niin kuin maareititse aivan toivottoman matkan päässä katsottaessa sieltä muun valtakunnan alueelta. Valtavat viidakot, vuoristoalueita ja sen sellaista. Mutta tämä maareitti oli epäkäytännöllinen ja hidas, ja 1800-luvulla teknologia edistyi nopeasti. Ja jouduttaakseen tämän maareitin sujuvuutta Yhdysvallat sitten 1850 alkoi rakentamaan Panaman rautatietä, joka yhdisti sitten nämä satamapaikat toisiinsa. Ja tämä rautatie saatiinkin sitten 5 vuodessa valmiiksi vuonna 1855, mutta kanavahanketta se ei korvannut. William Keynes-niminen insinööri sitten alkoi tuossa vaiheessa selvittämään tämän kanavan rakentamista ja siihen liittyviä haasteita, ja laatikin raportin siitä, että minkälaisia ongelmia ja kysymyksiä sitten minkälaisia ongelmia on ja minkälaisiin kysymyksiin pitäisi löytää sitten vastauksia, jotta saataisiin se homma etenemään. Mutta tämä tilanne tosiaan oli jo kohtuullisen tyydyttävä. Rautatieyhteys sitten tarkoitti sitä, että pystyttiin sitä maareittiä mukavasti ja helposti käyttämään, ja Panaman alueen merkitys sitten Yhdysvaltain taloudelle kasvoi samalla, kun kaupankäynti sitten lisääntyi. No, mitään kanavahanketta ei vielä tuossa vaiheessa sitten käynnisty. Kun 1870-luvulle tullaan sitten, niin ranskalaisten mielenkiinto herää, ja ranskalaiset tekevätkin itse asiassa tälle alueelle 2 tutkimusta, jossa tutkitaan olosuhteita ja mitä kanavan rakentaminen vaatisi, 1876 ja 1877 heti perään toinen. Ja tämän jälkeen sitten ranskalaiset allekirjoittavat Bogotassa sopimuksen maaliskuussa 1878 kanavan rakentamisesta. Ranskalaisillahan on tuossa vaiheessa kokemusta suurista kanavatöistä. He ovat nimittäin toteuttaneet tämän Suezin kanavan rakentamisen. Ja tarttuvat sitten toimeen, että yhdistetäänpäs Atlantti ja Tyynin valtameri, kun on aikaisemmin saatu sitten myöskin Intian valtameri ja Välimeri sitten Suezin kanavan avulla. Ja nyt suunnitelmat realisoituvat ensimmäistä kertaa todella toiminnaksi. Tuumasta toimeen ryhdyttiin sitten nopeasti ja rakennustyöt käynnistyivät vuonna 1881. Mutta ranskalaiset eivät oikein ymmärtäneet selvityksistä huolimatta sitä, mihin olivat ryhtyneet, ja olosuhteet osoittautuvat paljon vaikeammiksi. Ensinnäkin trooppiset olosuhteet viidakkoalueella olivat hyvin haastavia, ja toisaalta sitten suuri vaihtelu sitten sadannassa aiheutti kanavoinnin osalta odotettua suurempia haasteita, koska oltiin ajateltu sitä, että veden saanti on vakio, mutta tämä vedenpinnan korkeuden vaihtelut olivat yllättävän suuria. Toisaalta sitten 1800-lukuhan yleisesti oli vuosisata, jolloin lääketiede meni nopeasti eteenpäin, ja erityisesti hygienian osalta oltiin pystytty sitten kehittämään toimintatapoja, joilla pystyttiin ehkäisemään kulkutautien leviämistä. 1800-luvun loppupuolella, kun kaupunkeja sitten
uuden tiedon valossa kehitettiin ja vesihuoltoa, viemärijärjestelmää ja muuta kehitettiin, niin pystyttiin vähentämään voimakkaasti kuolleisuutta sairauksiin ja se, että kaupungit olivat epäterveellisiä tautipesiä, niin tämä tällainen historia alkoi jäädä taakse. Mutta nämä uudet toimintatavat eivät kuitenkaan vaikuttaneet suojaamaan sitten täällä Väli-Amerikassa ihmisiä. Malaria ja keltakuume tappoivat suuria määriä työntekijöitä ja taustalla oli se, että 1880-luvulla ei vielä tiedetty sitä, että sekä malaria että keltakuume ovat hyttysten levittämiä sairauksia. Itse asiassa tuossa 1800-luvun lopun lähestyessä sitten vasta niin kuin malaria-loisio paikannetaan ja löydetään ihmisen verestä ja 1890-luvulla sitten ymmärretään tämä koko elämänkaari. Mutta tosiaan yrityksistä huolimatta keltakuumeen ja malarian leviämistä ei saatu pysäytettyä ja tämä aiheutti todella korkeaa kuolleisuutta. 22 000 työntekijää kuoli näiden noin 8 vuoden aikana, mitä kanavatyöt olivat käynnissä. Ja tämä kuolleisuus tarkoitti sitä, että ei niin kuin pystytty ylläpitämään sellaista osaavaa ja työkykyistä ja ammattitaitoista työvoimaa. Kuolleisuus oli niin korkea ja kun nämä muut sairaudet, niin kuin esimerkiksi vaikkapa kolera, kytkeytyvät suoraan huonoon hygieniaan ja pitämällä niistä huolta, niin pystyttiin sitten suojautumaan siltä, mutta ei. Malaria ja keltakuume vie sieltä lapion varressa olevalta hengen ihan samalla tavalla kuin korkeasti koulutetulta insinööriltä. Ja nämä olosuhteet olivat niin vaikeita tosiaan, että sinne myöskin se halukkaan työvoiman löytäminen oli hankalaa. Ja niinpä sitten siinä kävikin, että tämä rakennushankkeeseen ryhtynyt yritys meni sitten konkurssiin. Pitkästi yli 20 000 työntekijää oli kuollut näissä vaikeissa olosuhteissa ja kanava jäi rakentamatta. Mutta asiaan palattiin muutama vuotta myöhemmin ja uusi suunnitelma sitten laadittiin 1896-1898. Ranskalaiset olivat tässäkin mukana ja siinä sitten huomioitiin nämä esille nousseet ongelmat, mitä oli kohdattu. Panama oli tosiaankin liittynyt Uuden-Granadan tasavaltaan, josta sitten tuli Kolumbia vapaaehtoisesti, mutta kun vuosisadan taite lähestyi, niin tilanne oli sellainen, että Panama oli oikeastaan sellainen takamaa, jota Bogotan hallinnon ajatukset eivät kovin usein koskeneet ja sellainen käsitys oli, että Bogota ei ole kiinnostunut Panaman alueen kehittämisestä ja tämä 1800-luvun loppu, 1900-luvun alku oli myöskin koko Kolumbian alueella hyvin levotonta. 1890-luvulla kahvin hinta romahti, mikä aiheutti sitten hyvin vakavan talouskriisin, sitten taantuman Kolumbian taloudessa ja oli tällaista hyvin levotonta aikaa. 1895 nähtiin lyhyt sisällissota ja myöskin sitten tällainen niin kutsuttu 1000 päivän sota, joka käytiin vuosina 1999-1902, joka aiheutti laajasti tuhoa vahingolle ja vei vähintäänkin 100 000 ihmisen elämän. Ja tässä tilanteessa tosiaan Panaman alue oli tällaisen epävakaan sisällissodista kärsivän valtion syrjäinen alue, jossa koettiin, että keskusvalta on käytännössä heidät sitten hylänneet. Ja niinpä sitten siellä alkoi herätä ajatuksia siitä, että Panaman pitäisi sitten itsenäistyä. Ja näissä suunnitelmissa sitten osaltansa taas se kanava oli, tärkeä ja Yhdysvallat, joka oli vierestä sitten seurannut tätä ranskalaisten hanketta, aktivoitui sitten siinä, kun ranskalaiset loppujen lopuksi löivät sitten tästä uudesta selvityksestä huolimatta hanskat tiskiin. Ja 1902, jolloin siis tämä Kolumbian viimeisin sisällissota oli juuri päättynyt, niin tässä sitten Yhdysvallat ja Kolumbia tekivät sopimuksen, jossa he saivat sitten oikeuden rakentaa tämän
kanavan Panaman kautta, mutta nämä sopimuksen ehdot olivat sellaiset, että Kolumbian kongressin oli mahdoton hyväksyä sitten niitä. Käytännössä Yhdysvallat vaati oikeuksia hallita aluetta ja niin se taloudellinen etu, mitä he olisivat siitä saamassa, niin ei ollut mielenkiintoa sitä kovinkaan reilusti jakaa sitten kolumbialaisten kanssa. Mutta tässä tilanteessa sitten tosiaan panamalaiset halusivat itsenäisyyttä ja levottomuudet lisääntyivät. Ja tässä tilanteessa sitten 1903 Panama julistautui itsenäiseksi ja Yhdysvallat lähettää sitten laivasto-osaston tukemaan uutta maata. Ja näin Panama sitten palaa itsenäiseksi valtioksi Yhdysvaltain tuella. Kolumbialla ei ole mahdollisuuksia tässä vaiheessa sitten itsenäisyyttä väkivalloin estää. Ne viidakot ja vaikeat kulkureitit tarkoittavat, että maateitse sinne ei pystytä mitään armeijaa lähettämään ja merien kautta toiminta tai meren kautta toiminta ei tule sitten myöskään tässä tilanteessa kysymykseen. Ja näin Panama sitten itsenäistyy ja Yhdysvallat tämän uuden valtion kanssa sitten tekee sopimuksen kanavan rakentamisesta ja siitä, että Yhdysvallat saa oikeuden siihen. Sopimuksen mukaan myöskin Yhdysvallat operoi sitä kanavaa, omistaa kanavan ja sen maa-alue saa ikuisesti käyttöönsä tämän kanavan ympäristössä. Ja Panama saisi sitten tästä 250 000 Yhdysvaltain dollaria vuodessa. Köyhälle maalle toki merkittävä summa, mutta kun puhutaan siitä, että minkä laajuisesta hankkeesta ja hyödyistä oli, niin aivan naurettava summa. Samalla sitten tämä uusi Panaman tasavalta sitten petäistiin kahtia tämän kanavan avulla ja tämä 10 mailia leveä alue sitten siinä olisi itse asiassa osa Yhdysvaltoja. Ja tämä aiheutti sitten tyytymättömyyttä panamalaisten keskuudessa, vaikka heidän hallintonsa siihen sitten kuitenkin suostui. Kaiken lisäksi myöskin yli 60 000 panamalaista asui sillä alueella, mistä heidän olisi pakko vetäytyä sitten pois tai sitten tai heidän oli siis pakko lähteä siitä. No Yhdysvallat rakentaa sitten tämän kanavan 1904-1914. Sekin on hyvin rankka ja raskas operaatio. Kuolleita tulee, mutta nyt sitten kun ymmärretään tämä hyttysten rooli ja tautien leviämisessä, niin pystytään sitten pahimmat malarian ja keltakuumen ongelmat sitten selättämään ja samalla myöskin parantunut lääketiede jo tarjoaa sitten keinoja sitten hoitaa sairastuneita. Iso hanke vaati 4-numeroisen määrän kuolonuhreja, mutta se pystytään nyt toteuttamaan. Ja se itse asiassa menee aika lailla niiden aiempien suunnitelmien mukaisella reitillä, mutta tekninen toteutus on sitten erilainen. Mutta tämä kanava sitten rakennetaan ja siitä tulee osa Yhdysvaltoja ja Yhdysvaltain operoima ja tämä aiheuttaa sitten suurta tyytymättömyyttä panamalaisten keskuudessa seuraavien vuosikymmenien aikana. Ja Yhdysvallat toki tekee siinä sitten myönnytyksiä ja yksi sellainen symbolisesti tärkeä myönnytys, joka osoittautuu sitten jopa ratkaisevaksi, oli se, että Yhdysvallat sitten myöntyy siihen, että kaikissa paikoissa tämän Panaman alueella Yhdysvallatain lipun rinnalla myöskin pitää sitten olla Panaman lippu näkyvillä, symbolinen ele. Ja tämä todellisuus sitten jatkuu useamman vuosikymmenen ajan, kun Panaman kanava avautuu. Kanavan alue on Yhdysvaltain aluetta, Yhdysvallan liput siellä liehuvat ja tilanne on panamalaisten näkökulmasta kaikkea muuta kuin tyydyttävää. Vuonna 1964 sitten, kun on annettu määräys tästä Panaman lipun nostamisesta salkoon sitten kaikissa tilanteissa, missä siellä on Yhdysvaltain lippu, niin Balboa High School on koulu, joka
kieltäytyy tekemästä tällä tavalla. Nimittäin tälle Panaman kanavan alueelle on asettunut merkittävä määrä sitten yhdysvaltalaisia kanavatyöntekijöitä, sotilaita ja niin edelleen, sekä heidän perheitä, niin luonnollisestikin siellä on sitten myöskin näitä kouluja. Ja nämä raivostuneet panamalaiset sitten tulevat sitten sinne koululle ja käydään sitten vääntö siitä, että kenen lippu siellä oikein Salossa liehuu. Tilanne eskaloituu väkivallaksi, Yhdysvaltain sotilaat puuttuvat siihen ja lopputuloksena on 22 kuollutta panamalaista ja muutamia kuolleita Yhdysvaltain sotilaita. Tämä heijastuu sitten laajoina Yhdysvaltain vastaisina mielenosoituksina ja mellakoina, ja tästä alkaa tulla sitten myöskin Yhdysvalloille aika lailla ikävä tämmöinen PR-rasite. Kun ollaan 1960-luvun maailmassa, niin kylmä sotahan on käynnissä siinä. Dekolonisaatioprosessi on 50- ja 60-luvulla käynnissä kaikkein nopeimmin. Afrikan siirtomaavalta romahtaa ja tämä Yhdysvaltain suora kontrolli tällä tavalla Panamasta niin näyttäytyy aika rumaalle ja sitten tämä yli 20 ihmisen hengen vaatinut yhteenotto sitten on hyvin ikävä. Mutta Yhdysvallat ei halua tietenkään omien intressiensä loukkaamista, mutta sopivasti sitten käy sillä tavalla, että 1968 sitten Panamassa tapahtuu vallankaappaus ja kenraali Torrijos nousee valtaan. Hänestä tulee yksi näistä koppalakki-diktaattoreista, mitä Latinalaisessa Amerikassa nähdään, mutta tämä vallankaappaus on Yhdysvaltain tukema. Ja nyt Panaman hallitsijaksi nousee sitten mies, johon Yhdysvallat luottaa ja jota tämä tukee. Ja niinpä sitten tässä tilanteessa Yhdysvallat on valmis sitten neuvottelemaan tästä sopimuksesta uudelleen ja kanavan hallinnasta. Ja niinpä sitten allekirjoitetaan 1977 niin sanottu Torrijos-Carter-sopimus, jossa sitten sovitaan, että tämä kanaalin alue luovutetaan sitten takaisin Panamalle vuonna 1999. Ja näin siinä sitten käy. 1999 Panaman kanava luovutetaan Panaman hallintoon ja Yhdysvallat sieltä sitten vetäytyy. Näin sitten Panamasta tulee suvereeni valtio kaikkialla omilla alueillansa. Mutta tällainen siis on tämä Panaman kanavan historia, kun hiukan mutkat suoriksi yleistään isoja linjoja sitten se vetäistään. Itsenäinen valtio, useita hankkeita kanavan osalta, suunnitelmien osalta, epäonnistunut rakentaminen sitten Yhdysvaltain tuella. Ja voisi sanoa, että jos tätä latinalaista Amerikkaa ja kylmän sodan kontekstia katsoo, niin Panama on juurikin niitä paikkoja, missä hyvin selvästi näkee sen, kuinka Yhdysvallat kohteli näitä alueita tämmöisenä omana takapihanaan ja kuinka sitten tällainen suuri taloudellinen intressi tarkoitti sitten sitä, että Yhdysvallat piti itsellään oikeuden toimia melko lailla mielivaltaisesti. Mutta sopimuksesta Yhdysvallat kuitenkin pysyi siinä sopimuksessa ja kanava-alue sitten luovutettiin Panamalle. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaa.